Joo, nyt minä olen tullut Iisalmen Noparille aamusta. Ennen kuin lähden sitten taimehommiin, niin renkaan vaihto. Tämähän pitäisi loppua, tämä Nopari, niin entisestä työntekijästä löytyi jatkaja. Että hyvä, että tämmöiset asiat. Siellä on kaikki huollot aattoihin ja paljon nopeammin päässä kuin tuommoisiin normaali merkkihuoltoliikkeisiin, että tuossa on näköjään kesärenkaita. Sieltä on muutaman kerran tullut ostettu, että sieltä ihan edullisesti suopi. Sitten kuitenkin siihen sisältyy kaikki vannetyöt, tasapainotukset, kaikki, niin pari kertaa on tältä kesärenkaat ja talvirenkaat jo yhdet osto. Paskanen on ainakin. Paskanen on vähän valolla, mutta ei kehtä nyt edes peistä, kun tuommoiset kevät kelit, kuraiset kelit, niin ihan turha ei suota peseen. On renkka tuosta alle ja sitten tosiaan lähtee Viitasaarelle taimehomma. Vähän kahtamme, että mitenkä se sumaaritaimen, onko se otilla jo. Joo, tämmösiä miehiä täällä pyörii. Karilta kannattaa aina pyytää alennukset noihin hommiin. Kari ei ole niin justiinsa, niin sieltä saa hyvät alennukset. Aina huoltohommia. Joo, ja 28 € on täällä renkaanvaihto, että ja nopeasti homma hoituu. Hoituu tällä Noparilla, että ei tarvii paljon odotella. Ja ei ole semmoista säätämistä kuin tuommoisten isompien puljojen kanssa. Että paljon ystävällisempi palvelu ja näin poispäin. Ja selville vaan renkaanvaihtoon kaikki, niin saattaa rupatella mukavia siinä ja hörpätä kahvia. Ja sillä aikaa niin renkaat on alla.